Ja aika on tässä vaiheessa käytetty. Saammeko me tuolta tuon ajan? Emme saa näytöltä, mutta noin 6 tuntia, vähän alle 6 tuntia. 5 tuntia, 52 minuuttia on tuossa meikäläisen kellossa nyt, ja tässä tulee Matti Joherkki maaliin, 52 kilometriä, ja se on Himmus Double Extreme mestari, vuosimallia 2018, ja aika hyvää vauhtia pidettiin molemmat kierrokset tuossa tänään. Onnittelu, meneekö suomeksi? Minkälainen matka oli? Tuliko hyytymistä vai jaksoitko painaa tasaista vauhtia? No, se on hyvä retki. Tosi kiva, merkitty. Ja vähän mäkkiä, mutta ei paha. Ensimmäinen puolelle kierros oli vähän kovempi kuin toinen 10 kilometriä. Mutta oli kiva reissu, kiitos. Pystytkö tasaisen vauhdinpitoon vai oliko toinen kierros vaikeampi? Se on vähän kuumempi kuin ennen. Ensimmäinen, mutta ei paha, vaan tarvitsen juomaan lisävettä ja urheilujuoma. Mutta vähän vaikeampi kuin ennen, mutta ei paha. Minkälainen tunnelma oli reitin varressa? Minkälainen tunnelma, what was the feeling on the route? Tosi hyvä fiilis. Hyvä näkymä ja tosi hyvä polku. Ja pyörtöpaikat on tosi hyvä. Ehkä syin ehkä 10 suolakurkkua. Mutta Karjalan piirakkaa. Supla. Onnittelut tästä voitosta. Ensimmäinen Himos Double Extreme voittaja Matti Dorkti. Kiitos. Saammeko vielä kuvan?